Moro. Nyt arvetaan, kuka tulee voittaa tässä spinnihommassa. Alkaa... Ei siis kuka voittaa ne robuksit. Tök. Tuksteri 1. Okei, kopioidaan tää. Eiku hetki, noutas hetki. Ja nyt kopioidaan tää. Tonne. Ei kun, ai niin joo, meidän pitää vielä arvota se määrä. Ei kun, ekana on 5, 10, 15, okei. 10 robuksia. Noin, gift. 10. Noin, 10 robuksia annettu. Tadaa! Heippa! Ui!